tuolla Mysien ranskalaisessa, niin siellä näytteli erittäin suurta osaa kuuluisa ja erittäin vasemmistolainen tiedemies Georg Klaus, joka antoi sitten Landelle väitöskirjan aiheinen ja toimijainen mentorina lisäksi. Ja se tarina on sellainen, että se täytyy kirjoittaa niin kuin erikseen. Se on todella aivan uskomattomia juttuja. Joo, olet 9 Buenos Airesissa. Sen turnauksen aikanaan sota syntyi sitten jo Roomassa ja monet jäivät Argentiinaan ja sitten seuraavassa kisapassa sen jälkeen oli Jurdoni 50, joka oli vielä vähän semmoinen tyynkiä kisa, sitten 52 neuvostoliitto tuli mukaan meihin kuvioon ensimmäistä kertaa. Turnausvuotena oli täysikäisturnaus vuoteen 37 asti ja vuonna 50 Jugoslaviassa oli vielä vähän joukkoja, kun pelattiin vielä tässä kierrosturnauksessa. Joukkoja oli tuonne 16-20 kappaletta, eli ihan eri luokan kilpailu niin kuin laajuudessaan kuin nykyään. Sitten siirryttiin tähän alku- ja loppukilpailujärjestelmään. Pelattiin eka kerran Buenos Airesissa 39, sitten 52-74, että Nitsan kisoihin asti, joka oli viimeinen tämmöinen alku- ja loppukilpailun muotoinen turnaus, niin pelattiin. Lähti vuonna 25 joukkueen nuorilla, niin ymmärrettävästi ei enää haluttu pelata tässä kierroskilpailua. Ja sitten vasta tuossa 60-70-luvulla alkoi joukkueiden määrät sitten kasvaa ja tuli sitten tämä vajakierrosjärjestelmä. Ja nythän oli Tromsassa 177 joukkuetta, mikä oli kaikkien aikojen ennätys, mutta Torinossa 2006 oli kuitenkin enemmän pelaajia, koska se oli viimeinen vuosi, jolloin sallittiin 2 varapelaajaa. Eli tämä, niin kuin tuossa Harri totesi, kun olympialaisten järjestämiseen kuuluu se että joukkueiden ylöspitomajoitus kuuluu isäntämaalle, niin tällä tavalla sitä kustannuskuormaa on karsittu pienentämällä joukkueiden varamiesmäärää ja myöskin vähentämällä kierrosten lukumäärää sitten 11. Nyt muistaakseni toi Bakun olympialaisten budjetti, kun sitä käsiteltiin Fidekongressissa tuolla Istanbulissa, on 15 miljoonaa euroa. Muistaako Jouni paremmin? Sitä luokkaa. En muista yksityiskohtia. Se oli siinä kiertää ja se lähtee siitä, että 3000 henkeä majoitetaan pidetään hotelliin. Sitä voi lähteä laskemaan. Voin kertoa, että tuo Helsingin olympialaisten budjetti oli, jos se muutetaan niin euroa, niin se oli alle 400 000 euroa. Joo, just. Näin se on muuttunut. Ei se näkö se Suomen majoitus ollut 5 tähden hotellissa, mitä on. Eikö Ranskasta puhuttaa, vaan se on vahvus. Tästä viikonmäärästä kävi niin, että loppukilpailussa Saksa ja Tsekki vastaan nämä Puola ja... Niin, ne määrättiin 2-2. Englanti keskeytti sen kilpailun, se ei jäänyt loppukilpailua pelaamaan. Joo. Mutta Ranska pelasi loppuun ja niin poispäin. Anu. Sellainen pieni kommentti tähän vuoden 52 talousasiaan. Niin talousasioita Suomessa hoiti diplomi-insinööri Risto Enar, SSK, niin äärimmäisen rehellinen mies, niin hän oli vähän suurpiirteinen kuittien suhteen, kaikista ei ollut kuitteja. Niin toinen perusliitto, Arotte Kumpi, niin nosti kauhean metelin ja rupesi yhtään väärinkäytöksestä Enarmia niin, että se lopetti kokonaan sakijohtaja uransa. Mutta siitä syntyi siis hirveet riidat. Tästä Pekko Palomo on useammassakin kirjassa kirjoittanut. Tuossa näkyy, mä oon käyttänyt Olympi-Beissin web-sivuja aika paljon tässä lähteenä ja tässä on heidän yhteenvetonsa kaikista kisoista. Siinä näkyy pelijärjestelmä. Pöytien määrä on pysynyt 4 lukuun ottamatta Müncheniä, jota on 36, jota ei laskettu virallisiin mukaan ollenkaan.
joukkueiden määrät, pelaajien määrät ja pelien määrät. Ja tota niin, niin kun toista nyt näkyy hyvin nopeasti, niin kyllä kisat on paisuneet aivan valtavasti aikojen kuluessa. Ja se on semmoinen, että kaikki, jotka suinkin kyllä kykenee, niin on paikalla. Ja useimmat joukkueet jopa palaa, että on se 101 joukkue loittanut matkalla. Tänään mikä oli se Burundi vai mikä se oli. Tuota, Ilta-Sanomien ainut näkemäni Tromsan olympialaisten uutisointi oli, että Jacques olympialaiset Norjassa kaksi kuollut, neljä kaivannut. Tällä linjalla uutisoinnissa. Naisten kisoihin mä en oikeastaan juurikaan tämän enempää meidän. Halusin näyttää tämän listan. Katsotaan vuonna 57 Emmenissä, mikä oli mulle kyllä ihan uusi asia. Siellä tietysti pitkään Neuvostoliitto dominoi sieltä Israelin voitto Haifassa, joka oli voitotti kisan. Sieltä puuttui paljon joukkueita Neuvostoliitto. Sitten sen jälkeen niin täällä näkyy vahvasti sitten Georgiaa, Kiinaa. Ei Unkari voittanut 8-8. Unkari 8-8 niin. Ja 90. Voitti, mutta Dubai jäi viimeiseksi neuvostoliittovoitoksi naisten puolella. Ja Jacqueline Piatigorski pelasi ensimmäisissä olympialaisissa. Piatigorski, kun pelatti pari kappaletta, eli se erittäin korkeatasoisia kilpailuja hänen auraan viulisti aviomiehensä sponsoroon. Nyt olet kyllä väärässä, niin päin, että vaimolla on rahat se. Okei, se on. Ilusko oli vaan siivellä. Rothschildin sukua. No niin, hyvä. Tämäkin tuli oikaisella ja ihan oikein henkilö on nostettu tänne isolla kuvalla esille. Italian tilastoissa niin Neuvostoliitto on tietysti täysin ylivoimainen 18 kultaa, 1 hopea, eli 78, kun se oli Unkari otti. Joo, 7 otti voiton. Venäjä on kerännyt voittamaan 6 kertaa, 3 hopeaa, Yhdysvallat 5 kertaa. Siellä on niitä varhaisia voittoja mukana, 11. 4 putkeen ja Kasian oli kovasana niissä joukkueissa. Unkarilla 3, Armenialla 3, Ukrainalla 2. Hopeiden kuningas on Unkari 7 hopealla, Jugoslavialla on 6. Bronsseissa, erityisesti USA:lla 9 kappaletta ylitse muiden, Jugoslavialla 5. Näin ovat jakautuneet ja tosiaan heijastelee nämä ennen toista maailmansota olevat kisat. Virolahan on myös Bronssi-Mitali muun muassa hyvinkin kaupaisilta ajoilta. 39. Parhaat yksilösuoritukset. Tähän on otettu, tässä on haettu prosenttitulosta sellaisilta henkilöiltä, jotka on pelanneet vähintään 4 olympialaiset. Ja vaikka voisi kuvitella, että siellä olisi tämmöisiä niin heikompia maiden pelaajia, mikä on ollut merkittävästi heikompi vastus. Kyllä tämä on vahvojen pelaajien tilasto. 2 henkeä on pelannut yli 80% keskiarvolla, eli Mihail Taal ja Anatoli Karpov. Taa 8 kisat, Karpov 6 kisat, mikä on oikeastaan hänen sitten pieni luku. Petrosjan 3 erittäin hyvät ja Sinuliina heikompia omaa tyyliä. 79 rapiapisteessä tuossa hyvin tasaisina ovat Petrosjan, sitten Isak Kasjan tosiaan ennen toista maailmansotaa, Smyslov, Bronstein. Sitten tulee Kasparov 78,7% tuloksena. Tuo laitimainen mitali, kolminumeroinen jaksotus tuolla kultaa, hopeaa, bronssia, henkilökohtaisesti omalla pöytäkään. Nyt sitten vielä tähän kotaatioon. Missä on Bill Hög? Bill Hög ei tässä tilastossa ole sitä. Hänellä on muita vahvoja aluja sitten tässä lajissa. Mutta toi, että pelaat olla 80% suoritustasolla kisasta toiseen, niin kunnioitus on.
Kaikkein paras tulos on Amsterdamin olympialaisissa 54 ja Pau keräsin 13.14 neljännen pöydällä tosiaan. Se on yksi merkittävimmistä. On itse asiassa kaksi tulosta, jotka on 9-9. Ja ne on hyvin eri aikakausit ja hyvin erityyppisiltä pelaajia. Se tulee tuossa varmaan myöhemmin esille vielä, mutta oli miehiä, Ranskan ykköspöytä ja sai 9-9. Eli 31 Pariisissa. 31, kyllä. Ja sitten jos joku näissä 2000-luvun varhaisista kisoista, niin siellä on 9-9 myöskin ykköspöytä ja Zimbabwen joukkueessa. No se uskon. Mutta vaikka nämä kaksi on 909, on se saisi halusemisen vuoksi merkittävällä pelimäärällä. Se ei tule helpolta. Mulla on tämmönen yksi kalvo, jokaisista on osannut jo sen hyvin nopeasti jälki, mutta 24 parista oli tosiaan, että siellä oli 54 pelaajan kisa, Suomesta oli kaksi pelaajaa mukana, siellä oli Chekurnov ja Malmberg, ja sitten heidän pistensä laskettiin yhteen, siinä tuli Suomen joukkue, kahden hengen joukkue, kun neljään pelaajaan asti laskettiin mukaan. Siellä pelattiin hyvällä peliajalla 40 siirtoa 20 tuntia, 2 tuntia plus 20 siirtoa tunti. Kovimmat pelaajat olivat Oive, Kolo ja Havansi, jotka olivat mukana, ja turnauksen johtajana oli Aliehi, joka ovat. Tuohon kisasta tunnetuimpaan kuvaan mahtuu myöskin Chippan, on siinä kolmantena vasemmalta. Ja sikäli erinomaista, että suomalainen pelaaja tähän joukkoon mahtuu. Myöhemmin peli oli tuo 11 siirtonen, jossa nyt D4-sotilas sitten putoaa kuvia-asemassa ja vastustajan luovutti. Sellainen kunnia. 26 oli vain 4 joukkuetta mukana. Unkari, Jugoslavia, Romania, Saksa tässä järjestyksessä. Todellinen tympäkisa, mutta sitä kutsuttiin valtiolaisessa tympäkisojen yhteydessä. Konto 27, aika kiralliset. Pelattiin nelihenkisillä joukkueilla. Ammattilaiset saivat pelata, tai sitten yleensä hyväksytty. Hamilton Russell pokaali tuli kuvio tässä kohtaa, 16 joukkuetta, 70 pelaajaa. Pohjoismaisia värejä edusti erinomaista Tanska, joka tuli hopealle näissä kisoissa. Suomen joukkue Chepurnov, Rasmusson, Heivo, Terho oli 14-16. Nämä muutamat ensimmäiset osallistumiset, Suomi oli hyvin häntä päässä, mutta mukana kuitenkin. Peli on aika 30 siirtoa, 90 minuuttia. Tulee keskipeliin käytännössä aikapula ja ajantarkistus. Hyvin eri pelilainen siinä mielessä. Pelattiin 15 peliä 11 päivässä. Mikä on tiukkaa tahtia, kun ajattelee, että siihen aikaan maailmassa se voi olla pikemminkin toisinpäin. On myös vapaa pöytäjärjestys, eli pelaajat ilmoitettiin halutussa järjestyksessä jokaiselle kierrokselle. Ainoastaan Saksa piti saman pöytäjärjestyksen joka kierrokselle. Ainakin mahdollisuus kaikennäköiseen taktikointiin, muun muassa Havasilla oli 8 valkea, hän sai 5.8. Joku muodollinen saa varmaan 8 mustat sitten, mutta se on sitten ehkä toinen tahti. Mä voisin kertoa yhden jutun, mutta ei kyllä. Sitten oli Haave 28, Hampuri 30, siellä Suomi oli mukana. Oli 17-18 joukkueesta, Rasmusson, Krogius, Larsen, Laufin ja Raam. Raha 31 Suomi ei osallistunut ja Folkestone Englannissa 32. Siellä ykköspöydän voitti Alijehi, Rakkonen oli Pashjan, toi ja Floor. Ja kyllä siellä tunnettuja kovia hahmoja oli runsaasti liikkeellä. Kolmospöydän pöytäpalkinnon voitti Eli Lundin 10-14. Olisiko se Hampurin ainoa, mutta Kokolipo? Tuohon en osaa vastata. Mä en tehnyt virheisiä vuoden 31. 35 mainittiinkin jo. Uudet kisat Varsovassa. Pöötin kansainvälinen läpimurto. Suomella oli hyvä joukkue. Oltiin 13-20, melkein 100 pelaajaa. 25-vuotias RV voitti muun muassa Wiedemarin, Stolberin. Ja Rasmusson voitti Keresin, eli erittäin kovia skalppeja siltä ajalta. Lisäksi
taas tasan tarkka kooveri Grünbergin, Mikenasi, Winterin, Steinerin, Painin ja Alijärvin kanssa. Ja oli pöytänsä kuudes 20 joukkueen joukossa. Keres taas 19-vuotiaana, sai 12,5/19. Ja voitti kuuluisan pelin Winterin vastaan. Joo, kyllä, muun muassa. Ja Maijärv oli 25-vuotias, sai 11-17. Eli silloin oli 2:36 siirtoon, että on pikkuisen elänyt tämäkin asia aikana kulmessa. Kuva on tuosta Puola-Argentiina, jossa Maija siis tämä siellä Puolan puolella. Muutamia kuvia, nimikirjoituksia. Samalta sivulta löytyy nyt Alijehkin ja sitten tässä on suomalaiset. Berg, Rasmusson, Solin, Salo ja kuka on vain viides. Roolius, kaikki jotka katsovat edellisen alun tarkasti nopeasti. Ja jengit, niin kuin näkyy, juhlivat voittoa. Mikä oli syy, että Neuvostoliitto ei osallistunut ennen sotia yksinkertaisesti? Siihen on ainakin sellainen teoreettinen syy, että bolshevistisen näkemyksen mukaan kansallisvaltioita ei ole olemassa, vaan ainoastaan luokkia. Ja näin ollen ei suosittu osallistumaan sellaisiin kilpailuihin, joissa eihän myöskään ollut tällaisiin, siis urheiluokkoja sellaisia. Joo. Petri Saaressa on mielipide tähän. Tuossa on idinkenetski ja oli sitä mieltä, että näillä teuvosluoria on tarpeeksi kypsiä kansainvälisiin otteluihin ja ne Moskovan turnaukselle testautti sitä omaa kehitystä ja omaa porukkaansa. 35. 25 oli ensimmäinen Moskovan turnaus. Ja 35 ja 36. 35 oli sitten toinen ja sitten otettiin heti perään 36. Ja sitten rupesi tuli toinen maailmasta ajo päälle, koska sitten tuli nämä Botvinnikin ja Alijehinin neuvottelut maailmastalousottelusta. Joo, mutta siis tämä, mä en hyväksy tätä kehitystä, koska ne eivät myöskään osallistuneet urheiluolympialaisiin. Ei, on. Niin, Neuvostoliitto tai Neuvosto-Venäjä, mitä se nyt onkaan, niin se ei ole ensinnäkään kansallista olympiakomitean jäsen, eikä myöskään IDEn jäsen, ei se voisi silloin osallistua, kun ei tunnustanut näitä järjestelmiä. Oli kaikkia diplomaattisuhteita näihin, niin sanottuun porvarillisiin järjestöihin. Joo, tässä varmaan kaikki, vai monet tekijät vaikuttuivat. Mä luin tuota Botvinnikin elämäkertaa tuossa joulun aikana. Ja siellä tuli myöskin esille tämä, että rajat oli niin kiinni silloin. Ja ei niin kuin, tavoite oli, että sakki on yhtenä lajina, jossa todistetaan järjestelmän ylivertaisuutta, mutta ei ollut sitä itseluottamusta vielä. Ennen sotaa ainoastaan Botvinnik ja Ragozin yhden kerran pääsivät ulkomaille pelaamaan. Joo, niitä oli hyvin harvoja vierailuja ulos siinä vaiheessa. Ja sitten tosiaan tuli toinen maailmansota sitten, joka sotti kuvioita. Vuonna 50 sitten taas niin Neuvostoliitto oli kaninväleissä Jugoslavian Titon kanssa ja siitä Dubrovnikin kisat jäi voitokin alle sitten silloin ja 52 sitten Helsinki oli ensin esiintynyt ja siitä sitten pelasivat kyllä aika lukuun ottamatta vuoteen 90 asti. Okei, niin kuin todettiin, 36 Mynchen eikä virallinen 8-henkiset joukkueet Suomen 12-21. Tukholmassa 37, 12.19 ja sitten 39 Buenos Airesissa, niin etanolla matkarahoja sitten suomalaisilla. Muistatteko, että 37 ainoan kerran suomalainen on voittanut hallitsomaan? Joo, kyllä. Kauffin voitti Oiven ja myös Keresin silloin ja Berg voitti Nainoloffin. Ja peliaika oli 50 siirtoa 2,5. No joo, sitten Dubrovnik 50, tynkäkisat, itäblokki, voitot. Sori, saan tuon keskeltä sitä, että
että tota, jätit 39 pois, niin sen takia, että sä jo kerran mainitsin sen ensin. Tota, ihan lyhyesti vastaan, joo, mainitsin, että se on johtanut tässä. Tässä se 39, niin se on hyvinkin suuri kiinnostus historiallisesti maailmalla. Tota, nimittäin sieltä lähtee sen, se ei koko Britannian joukkueen, niin, tota, niin olikohan niin, että koko porukka osallistui sitten sellaisen henkilön, josta käytetään vielä nimitystä, tietokoneen, digitaalitietokoneen, niin kuin yleisten periaatteiden isä, niin tota, josta on muun muassa näin paksu suomennettu kirje, vaikka kuinka paljon. Ja äsken oli jossakin näistä... Niin no, sanon sen nimi. Niin mä yritän puhumista miettiä, vaikka mä olen aina tiennyt sen, niin Tenentia, niin hänen suu on juuri tähän. Mikä sen kaverin nimi oli, joka johti sitä projektia? Kuvassa oikean puolin määrin. Joo, tavattoman kova suurmestari Alexander Jossikin tuolla. Ja näistä oli vielä joku muu, ennen kuin se emä oli sinne. Ja sen takia Alexander, joka päivitti radiokirjassa, eikö sen päivittäin Bosniinkin? Niin tota, kyllä. Hän ei päässyt sanoa, hän olisi kovin sillä niin koskaan ulkomaille, koska hän oli aivan liian tärkeänä salaisuuksien takana. Ja sitten me vitsaantiin, englantaisessa lehdissä vieläkin vitsaamaan siitä, että niin tämä Enigman murto, niin sen väitetään olevan ratkaiseva käänne sukellusveneen sodassa. Ja siis sisäpamilla. Näistä Suomessa lehdissä joku toinen valtalehti, mä en muista kumpi, niin ne eivät puhuneet mitään näistä sakintalaista, ainoastaan Turingista. Ja että se on vähän tunnettu Suomessa. Cummings Mansfield. Alan Turing oli kaikkein näköä tunnettuja matemaatikkoja. Sitä niin jumalattoman paksu kirjoitetaan Suomelle toki, ja suomalainen valtalehti sanoo, että Suomessa ei tiedetä sitä juuri mitään. No, näitä lausuntoja varmasti on, se oli paljon moisia monien suuntaan. Mennään eteenpäin, koska teillä on huolissa. Eli Nurelnik oli tyynkäkisat ja suomalainen pelaaja, sakkimestari Helle teki olympiahistoriaa pelaamalla 9 tasapeliä. Jorma Hikkos, kiitos. Jorma ei ole päässyt näihinkään, ja toikin kanssa sitten ennätys lyötiin myöhemmin. Tämän jälkeen on sitten pääsääntöisesti pelastu 2,5 tuntia siirtoa, tunti 16 siirtoa ajoa. Tuossa on yksi erittäin nuori Lundchikker ja Oile kurottautuvat laudan ylitse. Mä en muista aikaisemmin nähden Lundchikkerista nuoruuden kuvaa. Niin, tai siis niin pitkään, kun pelattiin kahdessa istunnossa, tai kolme. Niin, joo. Vöök kertoo usein näistä kisoista, että lämpötila on aivan hiilotelä, että oli kuin varjossa 40 astetta ja joku sanoi, että voiko mennä varjoon. Aivan tuskan kilpailu. Vöök voitti tarttako.